Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olisi vihdoin aika käydä läpi mun bagi. Nimittäin nyt on hommattu itselle uusi bagi. Ja tosiaan mä lähdin kyselemään teille TikTokissa, että mikä bagi mun kannattaisi hankkia. Tuli paljon ehdotuksia. Kiitos kaikille kommenteista. Mä pistin siihen, että plussa on se, että se on suomalainen. Ja löytyikin suomalainen bagi nimittäin. Niin kuin näkyy, niin siinä lukee Mörri, Bags and Stuff. Eli kyseessä on suomalainen bagivalmistaja ja mä kävin itselleni nappaamassa tämmösen, koska vaikutti erittäin hyvältä. Oli suhteellisen hyvä hinta, ne maksoi 150 ja tänne kuitenkin mahtuu helposti kaikki mun kiekot ja itse asiassa vähän enemmänkin kuin mun kiekot. Ja löytyy kaikki tarvittava lisävaruste, pullotaskut löytyy sivusta ja lisätaskuja sivusta ja paljon mahtuu kaikkea tonne päälle. Putteritasku löytyy ja kaikkea. Ja täällä mun bagivalinta voidaan aika kurkata, että millainen tää bagi nyt sit oikeesti on. Eli tosiaan tässä päällä on syvä tasku, mihin mahtuu kaiken näköistä. Sinne mä esimerkiksi sain mun paidan yksi kerta menemään, kun oli liian kuuma pitää sitä päällä. Sitten tässä on toinen samanlainen syvä tasku. Nämä menee tosiaan tänne sisälle. Eli siihen menee sitten molempiin jotain. Voi olla, että pistää sinne. Siinä voi laittaa vaikka kiekkoja tai sitten voi pistää ylimääräisiä tarvikkeita. Lompakon, kännykän, mitä ikinä. Mutta tosiaan paljon mahtuu kaikkea. Sitten tässä kolmantena löytyy putteritasku, missä mun tietty on mun putterit. Ja sitten täältä sivusta löytyy tämmönen veskarillinen koko sivun mentävä tasku, missä on myös toinen pikkunen tasku tossa kohtaa. Se on erittäin hyvä. Ja täältä löytyy vielä alatasku täältä alhaalta ja siellä on myös sadesuoja. Eli siis jos rupee sataa vettä, niin voi pistää sadesuojan päälle, jos ei halua, että bagi kastuu. Se on erittäin hyvä, että löytyy sellainenkin tästä näin. Sitten toisesta sivusta löytyy tosiaan kaksi pullotaskua. Menee helposti tämmönen SodaStream pullo, menee myös helposti semmonen iso pullo. Mulla ei tässä nyt ollut esimerkkiä siitä, mutta mulla oli tosiaan ihan tommonen täyskokoinen 1,5 litran pullo ja meni helposti tohon. Ja niitä tosiaan saa menee kaksi tähän, jos on tarve. Ja sit mahdollisesti tässä on sateenvarjo, että voi pistää tänne sateenvarjon ja tosta noin pitää sitä sit kiinni. Täältä näyttää takaat oikein hyvät. Tosta pystyy pistämään, kiristää ja kaikkea mahdollista. Hyvältä tuntuu selässä. Ja sit täällä on kiekkotasku, mihin menee aika monta kiekkoa. Tässä on nyt 3, 6. Mulla on tässä nyt 15 kiekkoa ja se näyttää täältä. Eli vielä menis niinku muutamia kiekkoja, varmaan parikymmentä kiekkoa menee tohon noin. Parikymmentä kiekkoa riittää mulle erittäin hyvin. Mutta ei siinä varmaan bagissä ne enempää. Mä luulen, että teitä kiinnostaa enemmän ne kiekot. Mutta tosiaan Mörri on nyt mun bagivalinta. Tää vaikuttaa erittäin hyvältä. Ja mä kerron asiasta lisää, jos tulee jotain ongelmia tämän kanssa, mutta tähän asti on vaikuttanut tosi hyvältä tää. Mutta sit voitais ruveta käymään mun kiekkoja läpi. Ja ensimmäisenä voidaan ottaa putterit tosta ylätaskusta. Ja niille, ketkä on mun kanavaa aiemminkin kattonut, tietää, että mä käytän linkkejä. Ja mut löytyy tällainen vähän erikoisemmalla stämpillä ja sitä ihan perus. Nää on molemmat Soft Exo-linkkejä. Mä oon nyt päätynyt siihen, että Soft Exo on mukavampi varsinkin putotessa. Ja mä heitän myös näillä samoilla puttereilla. Nämä on siis myös nämä on mun puttiputterit ja heittoputterit, nämä samat putterit. Ja mä oon miettinyt sitä, että mä haluaisin ehkä tehdä sen eri tavalla, ja että mulla olisi erikseen sit heitettävät putterit, jotta mä en kuluttaisi näitä mun puttiputtereita niin paljon, koska ne tietenkin menee siihen heittämisessä paljon. Mutta ne on tällä hetkellä ne, millä mä puttaan. Ja sitten sen lisäksi muut löytyy täältä bagista myös tämmönen vanha hakattu Hard Exo-linkki. Ja tää on nimenomaan vaan heittämistä varten. Mä luulen, että mä hommaan uuden Hard Exon just heittämistä varten, koska tää Hard Exo tuntuu mun mielestä kivemmalta heittää varsinkin rystyllä. Mutta on vielä vähän tämmönen, mä testailen, että kumpi on nyt se, mihin mä lopuilta lopuksi päädyn. Mutta tarkoitus olisi kuitenkin linkillä putata ja myös linkillä heittää. Eli napata ainakin sit vähintään yksi lisäksi noiden kahden puttiputterin lisäksi. Putterin jälkeen lähdetään miettimään seuraavaksi hitaampia kiekkoja, niin ne on taktikit. Ja taktikit on mulla erittäin kovassa käytössä. Mulla on tääkin Soft Exo taktikki Approach. Ja tää Soft Exo on mun mielestä kivempi tässä. Se tuntuu kivemmalta kädessä. Se on tämmönen vähän joustavampi. Mä heitän varsinkin paljon forea tällä taktikilla. Ja se on tuntunut tosi hyvältä. Ja nyt mulla on kuitenkin tullut myös tämmönen Evolution-taktikki tänne lisäksi. Mä ostin tän mun kaverilta ja tää on myös erittäin kiva. Tääkin on nyt ollut paljon käytössä just Fores varsinkin, mut myös heittänyt rystyä tällä. Ja se mitä mä oon huomannut näistä kahdesta taktikista eroa, niin tää on paljon vakaampi kuin sit tää Evolution-taktikko on pikkasen alivakaampi kuin ehkä mitä numerot antais näyttää. Eli siis nyt mulla on aika hyvä, että mulla on vähän alivakaampi taktikki ja vähän vakaampi taktikki. Niin mä pystyn sitten pelailemaan sillä vähän
eroa, että kumpi nyt on kumpi. Mutta nämä on molemmat nyt tällä hetkellä bagissa ja tulee varmasti olemaan jatkossakin. Taktiikki on ollut alusta asti mulla käytössä ja se on kyllä hyvä. Mä oon siihen tottunut ja siitä lähtee fora ja nykyään lähtee aika hyvin rystykin taktiikin kanssa. Ja sitten jos mietitään seuraavaa, niin sit mulla on fairway driverina relay ja tää on ehdottomasti nykyään tää sininen relay, niin mun ihan luottokiekko. Mä heitän tätä tosi paljon koko ajan kaikkialla. Ja alun perin mulla oli tää tämmönen oranssi relay ja mä hävitin tän tossa talven aikana ja sit onneksi suht nopeasti joku sit löysi tän ja palautti sen mulle. Mutta mä ehdin sit siinä odotellessani tilata itselleni uuden relayn, eli nyt mulla löytyy näitä kaksi, mikä on erittäin hyvä, koska tää on tosi luottokiekko mulle. Ja mä olin sit unohtanut, että mikä paino tässä on tässä oranssissa relayssä, niin mä tilasin sit täyspainoisena tän uuden. Ja tää on nyt painavampi tää uusi, mikä on toisaalta ollut tosi kiva, koska nyt mulla on kaksi vähän erilaista relayta. Tää on enemmän alivakaata, tää on heitetty enemmän ja se on kevyempi, niin sit se käyttäytyy enemmän alivakaisesti, kun sit taas tää painavampi relay niin on vähän vakaampi, vaikka toki tää on -2. Tää on semmonen kiekko, millä mä ite luottavasti saan heitettyä suoria heittoja, minkä lisäksi mä saan heitettyä tosi paljon just antsaa, mikä menee suoraan sinne antsaa, eikä kauheasti palaudu, mutta lopussa kuitenkin tulee vähän feidiä. Ja sit taas vielä enemmän ehkä tois niinku lähestymisheitoissa, niin tää on tosi hyvä semmoiseen foreen, semmoisen niinku piikkiforeen, mikä menee oikein korkealta ja sit se vähän tasoittaa ja jatkaa suoraan. Tän sitten kanssa oikeesti saa semmoisen, jos on paha paikka, et ei oo tilaa lähteä heittää suoraan kohti, niin tällä relayllä mä lähden just heittää semmoista korkeat antsa forea ja se on ehdottomasti yksi semmoisista heitoista, mitä mä heitän tän kanssa eniten. Ihan vaan ton perus suoran rystyheiton lisäksi. Mut relay on ehdottomasti semmoinen, mikä tuutte näkemään varmasti mun kädessä tänä kesänä tosi paljon linkin ja taktikin lisäksi. Sit seuraavaksi, kun mennään vähän nopeampiin, niin mulla löytyy fairway driverina F-model S, minkä mä ostin tossa talven aikana. Ja tää osoittautui tosi kivaksi kiekoksi. Tää on just mun kädelle sopiva nopeus. Mä saan heitettyä tätä kuitenkin suhteellisen pitkälle silleen, että tää käyttäytyy just silleen, kun siinä näkyy. Eli tää on pikkasen alivakaa. Ja tässä F-model S on oikeasti tosi luotettava se, että lopussa se feidaa. Ja se on just tosi tärkeä ero esimerkiksi relayn kanssa, että vaikka toki relay on paljon hitaampi kiekko, niin mä käytän näitä kyllä aika paljon samanlaisissa jutuissa, mutta F-model S tosiaan on sit lopussa fade, mikä meinaa, että se aina menee sinne vasemmalle. Tää kuitenkin meni, niin kuin näkyy, on tullut vähän osumia tähän kiekkoon, niin tää meni aika alivakaaksi tää eka suhteellisen nopeasti, niin mä kävin sit tossa eilen hommaamassa uuden ja nyt on löytyy sit uusi, mikä pitäisi olla sit vähän vakaampi ja vähän alivakaampi versio ja nämä molemmat tulee erittäin hyvään käyttöön. Ja sit kun mä tässä keskustelin tästä F-model S, että mä ymmärsin, että mulla on tässä välissä kans yksi kiekko, mitä mä en niin paljon käytä, mutta mikä on ehdottomasti sellainen, mitä mä haluaisin käyttää enemmän ja semmonen, mikä on tosi hyvä kiekko ollut, kun mä oon sitä käyttänyt. Ja se kiekko on Instinct ja Instinct on oikeesti kiva tää. On vähän nopeampi kuin relay, niin kuin näkyy, niin se on 7, mutta just tää on vakaampi. Ja tää tuntuu mun käteen tosi sopivalta. Mä tykkään ylipäätään Discmanian kiekoista tosi paljon. Tää menee hyvin forelta, menee hyvin rystynä. Tää on erittäin niin kuin monikäyttöinen kiekko, jos tarvii just semmosen vakaan kiekon, mikä ei kuitenkaan sit oo kauhean nopea. Et nyt kun tarvii päästä heittämään pidemmälle kuin mitä esimerkiksi Taktik lentää mulla, niin Instinct on hyvä valinta, jos haluu päästä vähän vielä pidemmälle, seuraavaksi mä otan tuon F-model S:n käteen, just jos tarvii niinku vakaata kiekkoa. Mut Instinct on ehdottomasti semmonen, mitä mä haluaisin itse käyttää enemmän. Mä en ole jotenkin vaan oppinut käyttämään sitä hirveästi. Se on jotenkin semmoisessa välimaastossa, mitä mulle ei tuu käytetty. Mä otan ennemmin sit Taktikin tai sit otan F-model S:n. Mut Instincti pitää muistaa käyttää itse enemmän. Sitten lisäksi mulla on oikeastaan täällä niinku kolme driveria, mitkä on semmosia, mitä mä käytän. Sitten nämä loput neljä on vähän semmosia, mitä mä ehkä tällä hetkellä testailen ja mietin, että kuuluuko nää tänne bagiin. Mut nämä kolme on vielä semmosia, mitkä mä ehdottomasti haluan pitää täällä bagissa, mitkä on ollut tosi niinku tarpeellisia kierroksella. Ja tosiaan näistä drivereista mulla on nyt nykyään eniten käytössä tää Garrett Gertin Rate. Ja tää on myös mun uusin kiekko näistä kolmesta driverista. Ja tää on sen takia ollut niin paljon käytössä, koska tää on vähän hitaampi kuin noin muut. Ja niinku siellä monet varsinkin TikTokissa huutelee, niin tosiaan mulle ei vielä käsi riitä tommosiin kunnon drivereihin. Niin semmosissa oikeesti pitkissä heitoissa, vaan niissä on sit tiettyjä heittoja, missä mä haluan käyttää semmoista, jos tarvii oikeesti semmoista, mikä käyttäytyy tietyllä tavalla. Mutta tää Rate on sellainen, mihin niinku rupeaa oikeesti käsi riittämään. Tää on 11.5-1.3 muistaakseni. Saa korjata alla, jos oli eri, mutta mun mielestä 11 on se speedi ja se on just se 11 on nyt se tärkeä tässä. Koska sit taas mulla on
Muuten aika samanlainen kiekko, mutta vähän nopeampi ja on Ricky Whitekin Star Destroyeri. Eli siis tää on 12-5-1-3. Ja tää sit taas on semmonen, että kauhean monta heittoa mä en oo täällä saanut, mikä olisi niinku semmonen oikeesti silleen järkevä heitto, jos haluu heittää niinku pitkälle tätä. Mut sit se on tiettyjä niinku juttuja, missä tää on tullut tarpeelliseksi. Ja se on just varsinkin silloin, kun haluu päästä paljon vasemmalle tai haluu heittää just korkeat heittoa tai varsinkin Forellata on kanssa ollut tosi hyvä. Tää sopii hyvin käteen ja saa hyvin semmosia niinku, sieltä tulee se skippi, jos se osuu maahan ja kaikkea mahdollista, mitä niinku driverista oikeesti kaipaa. Niin nää on semmosia, mitä mä käytän niinku ehkä pari kertaa kierroksista. Tää reittii nykyään enemmän, mut toi F-Model S on kuitenkin ollut kans semmonen, mikä on niinku tosi paljon. Mut näitä tulee heitettyä kans paljon just Forella. Ja nää on mun Foreen erittäin hyvin, jos tarvii päästä just pitkälle. Tää reitti lentää tosi hyvin. Mä oon ollut niin tyytyväinen tähän kiekkoon. Tää oli hyvä hankinta. Sitten viimeisenä mulla on tää vielä blankki, pinkki kiekko. Ja tää on semmonen kiekko, mitä mä en ihan hirveen usein tarvitse. Mutta sit kun sitä tarvitsee, niin sitä tarvitsee. Eli siis tää on D-Model OS. Eli tää on ihan tosi ylivakaa kiekko. Nimenomaan sen takia mä tämmösen hommasin. Mä tarvisin tosi ylivakaan kiekon. Tää menee hyvin Forella, tää menee hyvin rystynä. Mut just tää on sitä varten, että mä tarviin välillä ylivakaata kiekkoa. Tää on varsinkin nyt, kun on ollut tosi tuulisia säitä viime viikkoina, niin muutaman kerran tänne on ottanut käteen ja on ollut hyvä valinta. Mut nyt on kans kyllä tuulisella säällä, niin sit taas ollut paljon tää Star Destroyer käytössä. Ja toi reitti on ollut nyt tuulisella säällä niin liian alivakaa, että se on käyttäytynyt liian epäarvaamattomasti nyt tuulessa. Eli Dessu on ollut nyt käytössä nyt tuulisella säällä. Sitten sen lisäksi mulla on täällä tällä hetkellä P2, testailen. Sitten löytyy D-Model US, mikä ei ole ollut hirveän isossa käytössä, mutta sekin on mukava kiekko. Sitten löytyy MD3, mitä mä en olekaan ihan hirveästi heitellyt. Mä haluaisin tätä enemmän testailla. Se on tosiaan midari ja suht vakaa, mutta ei ihan niin vakaa mun mielestä kuin esimerkiksi noi taktikit. Ja sit löytyy vielä Criminal, mikä on ollut mulla vakaana kiekkona, mutta sit mä oon huomannut siihen tilalle korvaavia, niin mä en ehkä tätä enää niin paljon tarvii. Mä luulen, että tää jää bagista kokonaan pois. Mut nää kolme on vähän niinku testis tällä hetkellä. Mutta sellainen on mun bagi tällä kaudella. Tosiaan mä oon aika tyytyväinen tän hetken bagin sisältöön. Mä luulisin, että tänne niinku alivakaata kiekkoa voisi vielä kaivata. Semmosta niinku vähän ylipäätään vähän alivakaampia kiekkoja. Mulla on suht vakaa bagi, eli Relay on tietty alivakaa. Ja sit mulla on tää tämmösiä vähän alivakaampia kiekkoja, mitkä on nyt alivakautunut. Semmonen voisi ehkä olla tarpeen, eli saa ehdottaa kommenteissa, että jos on joku semmonen idea, mikä tänne voisi mennä hyvin. Ja sit tähän loppuun vielä haluan sanoa, koska mä tiedän, että te kysytte, jos mä en kerro, niin mun lempparikiekko tällä hetkellä on ehdottomasti Relay. Niin kuin sanoin, niin se lentää mulla tosi suoraan. Mä saan sen hyvin lentämään silleen. Sitten mä pystyn käyttämään sitä Forella korkea taivas ansa. On ehdoton. Se tulee niin monta kertaa, tulee heitettyä. Ja se on just tää kiekko, minkä mä otan siihen. Tai F-Model S. Mutta tää on ehdottomasti mun lempparikiekko tällä hetkellä. Linkki tulee hyvänä kakkosena. Ja se on monesta syystä. Se on niin monikäyttöinen kiekko. Mutta tää on ehdottomasti ollut nyt paljon enemmän käytössä kuin Linkki. Sellainen bagi tosiaan löytyy tällä kaudella. Pistä ihmeessä kommenteissa alla, että mikä on sun lempparikiekko mun bagista. Onko jotain ehdotuksia, mitä sinne pitäisi lisätä? Mitä tykkäsitte mun mörribagista, minkä mä hommasin? Mä oon itse ollut tosi tyytyväinen tähän mennessä. Pistäkää ihmeessä alta tykkäsavi pohjaan ja kanavatilaukseen. Ja sit myös video kaverille jakoon, jos koette, että ne haluaisi nähdä, että mitä mun bagissa on sisällä. Mutta sellainen video tällä kertaa. Nähdään ensi videossa, tyypit. Thank you.